Modovan kanssa on Eevin täällä ja tervetuloa pariin. Tässä videossa me ollaan tykkymässä ja me aloitetaan tää video tästä laitteesta. Ja mä oon niin peloissani, mä en tiedä mitä mulle tapahtuu tänään. No niin katsojat, nyt mennään. Nyt oikeesti. Nyt mennään. Oh my god, mitä mulle oikeesti legit tapahtuu? Oh my god. Mikä? Ei! Hello. Mitä? Oh my god! Oh my god! Tää on paha, legit paha! Oh my god! Legit oikeesti! Tosissaan! Oh my god! Älä jaksa, että tää menee sään ympäri. Legit oikein. Mitä? Oh my god. Oh my god. Respectable. My god. Oh my god. Ja mitä mä silmäkin, että mitä mä oikeesti legit silmäkin. My god, respectable! Tää oli kyllä aika paha. Respectable! Oh my god. Katso, tää oli liikaa, mutta tää oli oikeesti legit liikaa. Toi oli ihan kamala. Miten mä selvisin? Ja nyt me mennään kumminkin syönään, katsotaan mitä tästä tulee. No niin katsojat, nyt mennään. Let's go! Ei, mikä tää on? Oh, no. Mitä? Oh my god! I cannot see any. Oh! Mikä tää on? Oh my god! Respectable! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Let's go! Mitä toi oli? No niin, ja seuraavaksi me mennään tonne, mikä just tuolle pyörii. Mä en varmaan mene tonne. No niin katsojat, nyt mennään. No niin katsojat, nyt mennään Xään. Wow. Sitähän aloittaa ihan niinku sikanopeammin kuin särkäs. Oh my god, mitä mä teen? Oh my god! Juu, tää loppuu tää. Oh my god! Oh my god! Fiilikset oli aika kuumottavat. No niin, nyt me mennään vähän rauhallisempaan laitteeseen, eli tohon. Koska hulluja laitteita. Tää on aika lyhyellä, mut ei mun pelota yhtään. Tää on ihan chilli laite. Tää on ihan kiva. Me ollaan siis aivan talkuttoman korkealla. Ei tää vielä mitään, ei tää mua pelota kuitenkaan. Mut tää on ihan chillia, ihan kiva.
Nice. No niin, seuraavaksi mennään boomiin. Katsotaan minkälainen se on. Nyt katsotaan, että me ollaan boomissa. Ja voisiko tää nyt alkaa? No niin, nyt lähtee. Oh my god. Oh my god. No niin, let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. No niin. Oh my god. Älä jaksa. Mitä? Mitä? Ja nyt tää menee varmaan alaspäin. Oh my god. Oh my god. Mitä? Siis tosta fiilis oli aikamoinen. Siis toi oli niin crazy ja mennä tonne ylös ja sit suoraan.